No niin, ja tervetuloa tällaiseen pienen info-videon pariin. Ja tää on tällainen testivideo, että toimiiko Basecamin videokuva. Joo, näyttää toimivan ihan hyvin, mutta sitten kun alkaa editoimaan, niin jotain tapahtuu ja näin, niin joo. No. Tähän puhelimeen voi kilauttaa, kunhan ei soita tuntemattomalla numerolla. Ja046 625 2273. No, eli. Mä editoin tähän ruudulle sen numeron tämän, ja jos haluatte soitella, niin laittakaa viesti mulle ennen sitä, että mä osaan varautua. Laittakaa vaikka WhatsAppiin tai näin. Ja niin. No. Tää oli tämmönen info-video. Kiitos, kun katsoitte videon. Nähdään ensin videolla. Se on minecrafta osa 8. Pitäisi tehdä jotain uutta. Esim. Järjestää semmon hieno talo ja näin. Mut ensi kertaan, tyypit. Se on moro.